Mitäs muuta se Pariisi, onko minkälainen sää siellä tällä hetkellä? Le Paris! Hieman pilvi tulee. Pilvi olla taivalla. Ootko monta patonkia synnyt tällä viikolla? Less 14. Se on aika monta patonkia. Se on monta patong. 5 seconds remaining. No niin. Sitten jatketaan. Neljäs bändi tulee nyt OG:lta ja... Le Jatsanö, de Dark Seer Band. Orak, tuli. Ei tuu Dark Seer on jo bändissä. Se olla band. Joo, tuota... Hermetia. Nyt tulee viittä bändiä miettii Final Tribea. Tuota... Katsotaan siellä, että niin Final Tribe päättää lähteä heti vielä late game skaalalle. Että lähdetäänkö heti vielä peli late. Ja Morphing tuli bändi ei yllätä yhtään, koska Control TV, mutta... Siellä on kumminkin on se... siellä on kumminkin OD vielä. OD löytyy, jos halutaan pikata ja... Tuossa meillä tuli tämmönen ranskalainen Arttu draftin jälkeen, sitten draftin jälkeen varmaan lähtee pois, että... Tää on tämmönen tease tulevasta K-contentista, mitä pelaattistikomilta tulee nytten mahdollisesti tässä kesällä, ja tää on nyt tämmönen ranskalainen Arttu tämän draftin ajan. Minä kestää. 5 seconds remaining. Ratkaisu hetket lähestyä psykoosi siihen. Joo, nyt oikein miettii pitkään kyllä, että... Mitä lähtee tää peliä sitä ajamaan, että siellä nyt on se... Vaan Tribe otti ihan erillisen lähestymistavan, että lähdetään niinku viemään lateavaan peliä. Ja Artue tosiaan, Artue from Paris. Artue. Kyllä. Hai se. Tuota joo, vaan J.H. tosiaan tuumattu, että Artukaan 3 vuotta ollut samassa studiossa useamman otteeseen, niin tässä on kyllä koettu ja nähty vaikka kaikenlaista, että on nähty vähän muunkinlaista kästiä kuin ranskakästiä, mutta ei mennä siihen. Kyllä, kyllä. No mitä on Mr. Arthur from Paris tästä draftista mieltä? Mini hälö pangolia! On pango, joo, se on semmoinen ranskalainen velisankari. Topso pangolia! Jerraks pangolia! No okei, okay, asia kunnossa. Jopikumpi pangolia! Joo, koitetaan, eiköhän sieltä pango nyt kohta tule pikkuhiljaa. Se Armadillo! Ei tullut pango, nyt tuli Magnus. Tule Magnus! Joo, sieltä tulee uraan nyt se PA. Ei voi kyllä paljon Prime tähden, että tulee. Ne otti sieltä pois, mutta... Sacre bleu, Winter Vivern! PA sieltä nyt tulee aika varmasti sen. Oh, tuli Ember, okei. Okay. No Ember kontroloi TP, että varmaan halutaan sit se PA pikata mahdollisesti last pickenä, jos halutaan jo. Emberi tosiaan aika hyvä terrorplayde. Katsotaan nyt tuleeko se pangoliere. Minä toivon. Tuoda se pangoliere. Kiitoksia, kiitoksia. Tuotta... Katsotaan tuleeko tämä... Tuleeko tämä pangoliere. Tuotta... Joo, tosiaan... Kaikki toivo on mennyt. 5 seconds remaining. No, ei vielä ole toivo mennyt, että... Kyllä se Final Driven pango voi tulla, mutta... Tämä kästi! Tämä kästi on raskis! Eikä ole kästi oikein... Raskis kamaa! Niin, teillähän siellä Pariisissa on näitä 5 tähän kästireitä, että tuota, ymmärrän kyllä sen, että... Meillä paljon roskis! Ai teilläkin on roskis? On! Asia kunnossa. Joo. Tuotta... Tämä on raskas päivä. Jatketaan. Todella raskas päivä. Joo. Mikko, sinä olla autokontroll. Sinä olla autokontroll. Patoki, ei laita perse, laita suuhun. Sinä käytä siitä aivan väärin. OG's turn to back. Doomi tuli. Doom! Minä tykkään tämä valinta. Joo. Doomi on kyllä ihan hyvä pikki tässä, että pystyy se Emperi hakemaan Magnuksenkin. Magnukset. Joo, tosiaan meillä on tässä nyt draftia ja ranskalainen Arthur from Paris täällä juontamassa. Sitten draftin jälkeen tulee tuo meidän vanha Arttu takaisin, johon olemme tottuneet. 5 seconds remaining. Tästä ei tule yhtä mitään. Mitä sinne pizzassa oli? Minun pizza sisälti kebab, kinkö, sitten tulee valko sipel,
Ja sitten tulee päälle vielä Aurejystö. Aurejystö? Aurejystö. Mikä oli? Aurejystö, siinä sekin moukka. Aurejuusto. Aurejystö, siinä moukka, suomalainen moukka. Asia kunnossa. Myyrä. Jatketaan. Sekin suomalainen myyrä. No niin, rauhoitu. Tuota, oikein viimeistä bännii tässä. Mietin tämän pukkipulinen käy sieltä ja... Katsotaan. Aika jänne. No joo, pukki on ihan hyvä bänni, että halutaan veikata varaa, että se olisi ollut offline pukki. Pystyy kontrolloimaan oikea line-appia. Sitten mietitään tätä Final Tribein viimeistä bänniä. 10 seconds remaining. Mitä Oke tarvitsee? PA on joku kärry. Kerömmin. PA on aika hyvä pikki tähän nyt Okelle, joku kärry. Mahdollisesti Spectre. Spectre. Veikkaat PA, joo no PA meni bänni, että se oli aika ilmiselvä. OGs, turn to Tiny. Okei. Eli tää on nähtävästi Miditiny. Miditiny Chesseltä ja OG sitten mietiskelee. Siellä on PL. PL löytyy puulista, sille tilalle halutaan mennä, mutta siellä on aika hyviä PL, hyviä herroja PL vastaakin. 10 seconds remaining. Mitäs muuta? No siellä olen myöskin Sven. No Sven on myöskin, joo totta, jos Sveni haluaa. Näimme hermetinen Sven äsken. Ei ollut niin hermetinen Sven. Oli hermetinen Sven. No niin, okei. Erottinen suorastaan. Joo. Ja Pango oli Erkin siellä, jos se halutaan pikata. Nautiskeetään Pangoa. Noida Topso Pangoa. Joo. Tuotta... Viitat pikkiä kutsuu nytte OG ja pitkää miettii. Se kun... aika olla kohta ohi. Niin, se on kyllä ohi. Yhtä ohi kuin Ranskan sota tossa aikoina, että lippuhan siinä lähtee aika nopeasti salkoon. Aha, ja Lina tuli, okei. Okay. Lina, Midian, Kärry, Ember. No niin, joko mä nyt saan puhun normaalisti. Ah, vanha Arttu tulikin takaisin Ranska. No niin, joo, me pistettiin Ranska poika takaisin tuonne Pariisiin. Joo, draftista aika raskas henkisesti mulle drafti, mutta äskeinen peli 17 minuuttia GG. Mm. Tuleeko samanlainen? Kyllä mä veikkaan, että no siis, kyllä tässä on eväät oikealla siihen, että voi tulla, että Ana Ember on aika legendaarinen ja tuo Lina oli aika hyvä pikki tähän. Joo, tosiaan meillä oli tässä tämä ranskalainen Artue Pariisista käymä. Katsotaan, jos tulee tulevaisuudessa siuntoihin mukaan, että oli mukava, että tämä sun kaima tuli käymään. Ja... Joo, kyllä mä veikkaan että me ei häntä enää nähdä, mutta saa nähdä. Saa never nähdä, say never. Käy. Never say never, kyllä. Juurikin näin. Chatin puolelta kommenttia, drop dead. Paska meinaa tulla housuun, kun naurattaa. Ei se mitään. housuun paskominen näin niinku tavallaan suorituksena mun on sanottava siitähän ei ole itse montaa vuotta, kun minä olen viimeksi paskanut housuun. Niin. Ei ole. Kerrohan tämä tarina minulle. Siis tää oikeesti, tää oli hyvä simulaattori siihen, kun nyt on pakko kertoa ihan suoraan, mistä tää niinku johtuisi. En ollut kännissä tää mitään. Joo, no niin, etpä tietenkään niin. En vaan no siis tiedätkö sä tämmönen niinku vanhuussimulaattori, että niinku vanhana ihmisenä niinku sitä vaan niinku oikeesti menettää tavallaan lihaksiston hallinnan sillä tavalla, että sitä niinku En tiedä, minulla ei ole ollut tämmöstä ongelmaa vielä. No ei! Eikös, ei minulla. Enhän minä 40 ole vielä joo, kumminkaan. Heko, vaan tarkoitan tässä sitä, että niinku, siitä tuli hyvä niinku, tavallaan muistutus siitä, että mitä se saattaa vanhana olla. Mulle tuli niinku, vatsatauti, ja sitten niinku, jossain vaiheessa, kun makaa sängyssä, vittu aivan epoalassa 14 kuumetta, niin sit sä niinku, tajuat, että oikeesti sulle ei ole muuten enää mitään kontrollia. Niinku, sä, siis huomaat vaan siihen, että ei vittu vaan paskoi housu muuten sänkyyn. Mulla ei kyllä tämmöstä ongelma ikinä ollut. Joo, siis se on oikeesti, siinä tulee ihmisellä aika helvetin avuton fiilis, kun tajuaa, että mulla ei ole mitään kontrollia, niin ei vaan niin pysty enää niin estämään, tajuaa vaan yhtäkkiä, että on paskat housussa. Mulle,
En ole kyllä samaistunut tämän tarinan. Siis minulla vatsatauti minulla, ei, minulla ei ole ikinä ollut tämmöistä, vaikka onkin vatsatauti, niin kyllä minä sillä... Ei mullakaan aikaa. Kyllä minä siitä pystyn kontrolloimaan. Niin minäkin yleensä, se oli oikeasti niin rajua, että oikeasti kirjaimellisesti tuli niin siis raketoi paskatousu. Ja se, on niinku, se ei ole ihmiselle mukava tunne. Kuulostaa kyllä rajulta meiningiltä. En tiedä, onko ollut jostain johtuen tämä, ei mennä siihen, mutta tuota... Siis... Muija ilmiö oli kyllä mielenkiintoinen, kun tuli huoneesta. Mitä vittua täällä on tapahtunut? Tässä oli sitten ehkä pieni selitys paikallaan, mutta tuota. Se on, mutta siis joo, tää on niinku siis, jos katsoen, että joskus saatte sellaisen rajun vatsataudin. Mä muistan joskus 40 vuoden päästä, mulla on vanhuuden kodissa molemmat, niin mä sanon hoitajille, että kattokaa se vartun perässä. Sillä on ollut tää ongelma jo nuorena, että ei pysty lihakset kontrolloimaan, tulee vaan yllättäen kurkkiin etukäteen. Sitten se pullahtaa sieltä, ei pysty vaan tekemään mitään. Se ei kurkkinut etukäteen, kun se oli siis oikeesti. Se on räjähdys. Siis se vaan niinku tuli vittu, se vaan tajusin jotenkin, että ei vittu mä paskoin juuri housu. Oliko semmonen märkä plöräytys, oliko semmonen kiinteä? Se oli ihan märkä, siis semmoista niinku vittu ripulipaskaa. Semmonen, no tiedätkö, jos meet niinku esimerkiksi, no okei, hyvä ripuliparven, on Varpusparven tunnistaa siitä, että keskellä on juomakelpoista vettä, kun käyt siellä paskalla, mutta niinku se, että niinku toi oli semmonen, se vaan niinku tuli sieltä ja niinku ei ottaa. Varten katsotaan jo peli. No niin, kiitoksia Aukka. Pelikin meni pauselle, kun rupesivät kuuntelemaan. Pojilla on siellä... Oho, topso, siellä kuunnellaan selkeästi. Striimi taustalla, okei. No. Mutta niin. Mistä koirien muuten episodilla joululla? Muistan, kun me piti tehdä töitä. Sä soitat mulle, että mä voit kertoa joo. No siis no ei mitään, siis koirilla tämmönen niinku tapahtuu helpommin, koska you know, niinku, koirilla saattaa käydä sinne, että niinku tulee vaan paskat sisällä, vaan jos sillä on kova paska hätänyt. Sama periaatteessa kuin ihmiselle, jos et pääse vessaan, niin sitten eventually sä niinku paskat housuun. Mutta siis niinku koiralla semmonen, niinku, että jos se syö sopimattomasti, niin siinä saattaa niinku silleen käydä, että sillä tulee niinku ripuli. Ja jos koiralla on ripuli, niin sit make sure, että ne on lukittuna jonnekin kylppäriin, koska siinä vaiheessa, kun se koira tajuaa, että sillä tulee paskaa suihkua perseestä, se lähtee juoksemaan paniikissa ympäri kämppää, ehtien paikkaa, minne se voisi peppusan laskea, niin sit sä huomaat, että siinä on niinku se, sun on helppo seurata sitä koiraa pitkin niinku käytävää, kun siellä on seinillä ja katossa sitä koiran ripulipaskaa, ja sitten notaa soittelee pommittaa, tuu tänne, nyt pyritään tekemään hommia! Nyt on pikkasen huono hetki, ja tilanne päällä täällä. Et ne oli syönyt jotain sopimatonta, ja siinä menee oikeasti aikaa, kun niitä koirien ripuleita sit siivoo, mut siis noin voi käydä eläimille, voi käydä ihmisille. Tää on vaan niinku, tää on elämää. Pelaajat.comin striimi on täynnä elämää, jälleen kerran. Teidän kämppä on kyllä sisustettu monta kertaa ihmisten tai koirien tai johonkin muu. Ei, sohvakin meni uusiksi mitä kaikkea, mutta ei mennä siihen. Joo, sohva meni uusiksi erään paskalajan ollessa nukkuessa meillä pokeriturnauksen jälkeen. Hän nimittäin päällysti sen sohvan uudelleen. Mut joo, mennään peliin tuolta. Niin, mutta meillä on tässä pelikin käynnistynyt, 40 sekkaa on mennyt ja. Joo, täällä on linjat mennyt kyllä ihan Final Trapilla aika mielenkiintoinen ratkaisu. Inhumidi oli totta kai, älä pistä sitä siihen. Äläkä pistä siihen reunalle ketään. Niin, tosiaan linjat ihan hyvin mennyt kyllä Final Trapilla nyt. Sai ehkä semmoiset linjat, mitkä haluaa tässä jopa nyt. Että pistettiin niinku Terrorplay tonne alas. This is bullshit, kyllä. Ja sitten siellä on Tinymidiset. Haluttiin dotkea tuo... Tai... Joo, kyllä mä veikkaan, että haluaisi dotkea tuo Emperin linjan, koska siellä tuo pampikin olisi sitten ollut. Ja nyt tässä nähdään tää itseasiassa... Lontaille haluaa vaan häiritä tuo Enigmaa tuolla tällä hetkellä, niin... Se vaan jahtaa tuo Enigmaa tonne mettään ja haluaa niinku disruptaa se farmiin mahdollisimman paljon. Peli tosiaan 1-0 OG:lle, best of 3, voittaja lähtee Pariisiin Majorelle Disneylandiin. Panokset aika selkeät ja kovat. Kyllä. Panokset kovenee ja. Saataisiko tää kaksista seuraava vain elämää kauteen? Vitsi olisi muuten hyvä idea, semmonen eSports vain elämää edition. Joo. mä voin vaan kuvitella. Joo, niin minä. Kyllä mä oon oppinut tossa vuosien varrella sun kanssa, että niinku, jos ei pakko reissuun lähteä, niin ei kyllä helvetti lähde. Tässä on aina niinku... Nyt oli ilkeästi eskaloitumisen vaara. Vaara kyllä, mutta Niin, 2 minuuttia Resident Sleeper, mitä ne oikeastaan tapar kumpikaan olisi. Reissuthan munkaan ollut kaikista hauskimpia reissuja, come on bro. Jätkä oli kyllä Tukholmassa käynnissä, siitä on pakko nostaa hattua kyllä. Vai, verkostoitaminen on tietysti totta kai tärkeä asia, kun semmoisessa
eventeissä on ja... Kyllä. On ihan hyvät talkit. Minähän sinun kanssa siellä en paljon ehtinyt sinne afterilla, kun... No joo, ei, mutta se mitä ehdin näkemään, niin kyllä tuota niin... Se on aika harvinainen tilanne niin kuin meikäläiselle, koska mäkään, niin kuin sanottu, mä en niin kuin kuppiin syljeskele, mutta se, että kun käydään samalla aikaa sun kanssa hakemassa GT-t, eli gin et tonicit, niin minä ehdin ottaa kaksi siemausta, kun katson, niin notallasi on jo tyhjä ja ei ole jo tiskillä hakemassa seuraavaa juomaa. Sitten mä tiesin, että tää peli on hävitty. Minä kumminkin join siinä venäläisen kanssa, Navin valmentajan kanssa, niin heidän kanssaan ei ole mitään semmoista taukoa. Silloin vedetään kunnolla, eli jutellaan pistiksi. Mutta joo. Ei mennä siihen. Eihän me tässä olla mennyt. Joo, mutta hei, tällä hetkellä pelissä ei oikeastaan tapahdu mitään. Yksi asia tietysti, mikä mä oikein puolelta on sanottava eduksi, niin toi Emberin linja topissa, se oli hyvä valinta. 19-5. Se oli loistava valinta kyllä, että todella hyvin tuo linja tällä hetkellä. Se on kuitenkin Doomi tosin, että Doomihan on niinku aika pikattu herolle tässä patchissa, että vaikka hero niinku on aika bännissä, niin tuota... Hero on kumminkin tosi vahva, että pystyy comebackkään helposti sillä Devorilla ja on niinku... Käytännössä missä tahansa pelitilanteessa tosi vahva ero, että alussa ehkä tein niin paljon, mutta sit mitkeimmissä leikkiimmissä todella vahva. Kyllä, kyllä. Täällä nyt itse asiassa Xippe on joutunut menemään mettä ja hyvä tele Xippeltä siinä älyttiin. Mitä voit tehdä? Nyt siellä on pöllö itse asiassa tuolla notailla. Veikkaa, että Tornado menee tuonne midiin vähän kiduttaa. Pöllöt on kuulee. Joo, tuottaa... Pari vaihtoa Lihiksen kanssa. Jees. Ei tämmönen tota niin savolainen keskisuomalainen juntti kelpaa suomen ruotsalaisille. No ei kyllä oikein. Ei. Joo, tuottaa sellainen oli tuota ohjaajien chatissa vähän pukuehdotuksia, loistavia pukuehdotuksia. Tykkäsin tästä varinkasta viimeisimmästä. Aivan loistavaa. Oliko siinä ananaksia vai mitä se? Oli. Joo, hieno. Sinulle ihan ananas mieleen ananaspuku. Joo. Sit mennään, nyt on muuten Noteille vähän vaikeuksissa. Uusimmin tapas tulee taulussa menee TFTlle ja... Tanskan poikahan se sieltä lähtee. Ensimmäisenä pötkölle. Joo, tää on tää Noteili... Noteili niin, puhuitkin tästä aina. Kulla. Joo, Rennot 22 Deny. Analla, joo, tosta itse asiassa. Mitä sinä teet? Mutta noin, mä laitan tosta. Noin, hiiren takaisin. Laitoin chatiin meidät tosta näkyviin, niin. Selostaja 86 on mun baby. Kato, siellä ollaan löydetty meitä Instagram. Käy kauttamassa haltu. Selostaja 86. Twitterissä Arttu Hamala. Sä et ikinä posta sen Instagramin. Aika vähän postaa. Mun pitäis ottaa sitä enemmän haltuun, mutta aika vähän tulee. Mä oon vaan tämmönen vanhan kansan, tiedätkö, Jyyrä, elikkä tota Facebookia ja Twitteriä. Insta pitäis ottaa kyllä haltuun. Pitäis, onks tää Snapchat-snäpäri? Ja sitten TikTok niin kun... vai mikä TikTokki? Mä oon itse asiassa ladannut sen jostain syystä puhelimen. Mä en tiedä minkä takia. Mä niinku katoin, mä puoli minuuttia katsoin ja katsoin, että vittu mitä paskaa. Ja sulin sen sovelluksen. Enkä se ole. No se on ihan. Se on aivan turha. Minä näin sen ladannut sitä. Jaha. Nyt on lähellä, mutta Topias ja reaktioita oman. Suomi poika, ai kun on lähellä ja siellä menee Fairy Firekin. Ja Jesse ottaa tapoja, nyt on muuten Jeraksi seuraavana tähtäimessä, ja minkä voit tehdä, et yhtään kyllä mitään. Kyllä painotraipin ja drafti nyt huomattavasti parempi, ja tuntuu, että niinku osata pelatakin nyt. Tää lähtee käyntiin. Kyllä. Siellä on tosin on kyllä tuo Empuuri ja Ana Ember, se on kyllä semmonen kombinaatio, millä duunia tehdään, mutta katsotaan, miten tää lähtee käyntiin. Tää hyvin on kyllä painotraipin resentämä äskeistä pelistä, että... Ei no joo, äsken se farssin jälkeen, niin kyllä siihen se oli kyllä juurikin sitä, jos jopa, että se oli todellakin se farssi. Kyllä. Pakko sanoa, että hermettisen komea aija. Kiitoksia vain. Jaha, samaan aikaan. Ohjaaja meidän löydä, mutta no teille, Bambi. Jännä homma, no teille muuten kuoli. Joo, no teille muuten kuoli. Jaha, siellä itse asiassa. Siellä se vähän mennään, mutta... On näillä nyt tuossa analla periaatteessa Chance Taylor 6 ja se tietää kyllä Zippelen lähtöä. Se tietää Zippelen lähtöä aina finishaa kaveri ja näin lopettaa tämänkin sen siihen. Ensimmäinen tapo okeille tästä ja Ana itse asiassa kun katsoo näitä last hittejä, niin hyvinhän tämä menee heitään sulle. Ei tässä ole okeilla mitään panikkirapulla paikkaa. Muutama tapo on kaverille tullut, mutta sitten. No joo, ei oo, ihan hyvin kyllä menee suoraan. Ei niinku mitään hätää ole tällä hetkellä ja... 1-4 vakuuttava tilanne kyllä tällä hetkellä. Silti Final Tribelle, mutta last hit, jos kattoo, niin no, Analla 32 tehnyt aika hurja lukema kyllä, että... Aika sairaat setit, ei vaan muuta sanoa. Ja varsinkin kun Denykin antaa Coldiin nykyään, niin on niinku aika käynnissä tuo Ana ja...
Piti käydä Lidlistä hakemassa vähän pelievästä. Lidli on kyllä hyvä paikka. Itse en itse asiassa vähän aikaa käynyt. Niin, nimitys sekin sille. Tää ei ole mikään kannanotto mihinkään, mutta tämmöstä nimitystä siis käytetään. Niin, olen kuullut joo. Minun itse asiassa vanha veren tuttu oli tuon nimitys, vaan kapteeni käynyt tähän nimitystä aika paljon. Aivan, että siitä käytetään samaa nimitystä, mutta ei tehty. Tää on Eriku tehnyt sen terveellistä ja streamia katsotaan. Hyvä Riku, nyt on muuten Ana vähän mankelissa. Jesse on lähtenyt pötkölle ja jai. Lähellä on. Todella lähellä on, mutta tää kaveri on liukasta kuin saippua ruotsalaisessa vankilassa. Näin sieltä vaan sitten hiiviskellään karkuun. Eikä mitään hätää taas. Middle tower is under attack. Jaha, ja siellä on ihmisiä. Mutta väliaikatietoa ilmeisestikin Navilla jotain vaikeuksia VG Gamingia vastaan. Navi ei pelaa VG Gamingia, koska on muuten hyvä, en tiedä mikä tämä on. Sitä mä näkin vähän ihmettelit, koska niinku, eikö nää ollut regionaa? Joo, Navi hävisi Eppinelää. Se oli kyllä. Joo. Anyway, täällä mennään. Oki on hommissa. Ainakin jälkeen tulee teleportti. Tuomio on kuitenkin vasta level 4, joten kyllä tässä Okeella on mahdollisuus napaitti voittaja. Kyllä pojat sen homman hoitaa 2-5 ja näin saadaan se Taini sieltä pakettiin. Erittäin hyvä targetti tämäkin. Joo, kommentteja Anan skill buildistä. Dire's top tower is under attack. Sanalla tätä maksimissa tuo fisti, kyllä. Tää on aika alfa kyllä skill build. Mitä make Empowerin kanssa on ihan hermettinä ymmärrettävä. Slight of fist. Appi the ass of Timo. Mehän kun se jomen tänään CSK. Jaha. Jaa. Navi is back. Back to being garbage. Kenen muuten Navi hävisi tänään CSK? En oo seurannut kyseen sen karkeudella lainkaan. Ei oo tullut seurattu itsekään. Voisi kyllä seurailla. En se ilmeisesti voitti ensimmäisen pelin sen ihan väärin muista. Hävisi kynärissä. Oli. Joo. Okei, toi on aika yllätys, joo. toihan ei Dotassa olisi mikään yllätys, mutta CSK-puolella kieltämättä, mutta China number one! Nää voidaan tähän todeta. Ei oo simplellä pelipäivä. Ei oo ollut simplellä pelipäivä. Ei aina voi voittaa. Inferno Pizza. Nyt on Altsar Nemus. Ja Mikko. Inferno Pizza. Mikä on Inferno Pizza? Etkö sä tiiä? Sä oot kyllä oikeesti. Ei tiedä mikä Blue Planet on. Etkä tiedä mikä on Inferno Pizza. Sitä täytyy olla joku siis taas tätä. Multi äkäne. Kato mennään, jaa. Multi äkäne. En nyt saanut oikein selkoa. En mennä yhtä sanoja. Mä olin paketissa jo tässä vaiheessa. Okei, neljällä käydään hakee. Sä olit jo paketissa, kun se syntyi. Vittu, tuli hauskin. Keksingillä, joo. Todella hienosti keksit. Kyllä sä sitä pitäis tänne koomit kyllä leipua. Kiitos. On kyllä niin vitsi äijä. Susta ei vielä leipokissa on jo yksi koko äijä. Joo, kyllä. Radiant are scanning. Ai. Mut joo, tällä hetkellä nyt on vähän tasaisempi peli, että jos on peli on CFK-mäinen peli. Niin kuin oikeesti tällä hetkellä nyt ihan hyvät mahdollisuudet TFT:llä jopa tässä pelissä. Joo. Toisin kuin IFK:lla tänään, mutta en korjaa peli. Tiedätkö muuten jos sulla on lapsi, jonka nimi on Ana. Joo. Niin mikä sun pitää antaa sille lapselle toistuksi? Nas. Ali. Vitsi, toi oli hyvä vitsi. Ite keksi oikeesti. Joo, oli aika tosi hyvä vitsi. Joo. Tässä on tätä vitsit rakentavat tänään. Paljon muuta se peli päättyy? Se päättyy 2-1. 2-1. Ei se nyt mikään kunnon sitten. Silleen, että siinä on jonkin verran... Ainoastaan voitolla on väliä noissa karkenoissa. Sanottiin no tail monen, ennen kuin kerran tänään pötkölleen kolmas kuolema tähän otteluun hänelle. Era on. Aikaisemmin. No tail, halo. Halo. Joo. Joo, ei huomannutko, kato Lotibros. Lotibros, me nyt sovittiin, että tossa pidetään joku viikkoloppu sit kontenttia, tuut pelaa meidän kai Dotaa. Meidän pelataan sitten, kun on party Dota. Striimataan se. Kyllä. Mä muuten tunnen yhden ihmisen, jonka nimi on Merisaukko. Niin, et tunnetko oikeesti? Kyllä. Radiant's bottom tower is under attack. Kiitos, että kyllä. Jatkaa dominanssi. Mikä tälle voit? Ana on aika käynnissä oikeastaan.
Tätä herroa ei ole vielä pystytty shutdownaamaan, ja nyt tietysti jos sanotaan sitä käynnistelee enemmänkin, niin tietää kyllä vaikeuksia, niin kuin puhuit tuossa aikaisemmin Empowerin kanssa, niin aika tuota... Aika kätsy on kieltämättä tuo combination. Joo. Lidlin tulinen lätty, siis joku Inferno. Siis se on legendarin Lidlin pizza, Inferno pizza. Tosi tulinen ja ihan hyvä, itsekin olen ostanut sen aikoina. Okei. Okay. Siis onks tää niinku Lidlin pizza vai onks se joku Lidlissä myytävä pizza? Tuskin se Lidlin pizza. Siis Lidlissä myytävä pizza. Noniin. Miten sä eli sitä todennäköisesti myydään jossain muuallakin! Siis se oli mun mielestä ihan Lidli, niinku Suomessa ainakin oli ihan niinku pelkästään Lidlistä pysty saamaan. Ai Suomessa? Onko tässä nyt... Elikkä lähdetäänkö tässä nyt siihen, että niinku ulkomaiset Lidlit ei niinku myy sun mielestä hyvää pizzaa? Siihenkö tässä nyt mennään? En tiedä. Sitäkö tässä nyt haetaan, että pelkästään suomalainen kelpaa? Tää on kyllä aika niinku mun mielestä, siis ei, nyt ei niinku, ei pysty no, tähän, joo. Sekunnissa. Kyllä niinku, mä oon pettynyt sun ihmisen. Hupiukkoa. Pelipausalle keskustellaan Lidlin pizzasta. Ei mitään, pojat antaa meille mahdollisuuden keskustella näistä elämän suurista asioista se, että... Lidlin tuotepalikoima on kyllähän jees. Ne valmis lasanget on. Mä en tiedä kuinka hyviä ne on, mutta niitä on aikoinaan semmonen kilon valmis. Se on oikeesti sitä, se on sen 2-3 päivää. On oikeesti ihan hyvä sitten. Semmoinen tietysti, että lasagne kuitenkin on niinku maailman helpompia ruokia tehdä itse, niin miksi sä ostaa sitä valmis lasagne? No se on hyvä se valmis lasagne. Jos sä jaksat. On se nyt parempaa, kun teet itse. Aina ei jaksa tehdä. Paistaa jauhelle ja laittaa lasagneen uuniin. No. Sä oot kyllä kunnon tommonen posi viherahokokki, että... Joo, jos sä tuon lasangen kunnolla, niin ensinnäkin sinä itse teet ne lasangene, tiedät sen taikana. No joo, jos haluat oikeesti hardcore, niin. Joo, no minä en tee asioita vasemmalla kädellä niinku sinä aina näissä juonoissakin. Niin, no niin nyt hiljaa, sinä teet ekana sen taikinan. Ensinnäkin lasangen tekeminen onkaan vaikeata. Nyt lähit sotaan, minkä häviät. Joo. Ja kun sinä teet sen, no niin nuppi kiinni. En tarkoittanut tätä. Sitten sinä tehdään kastike. Kastike tehdään itse. Täysin itse se tomaattikastike. Tuleeko talokastike? Ei vaan ihan oma kastike. Tuleeko tulinen vai mietokastike? No se meidän tomaattikastike. Ja sitten paistat jauhelihan. Ja se on hyvin tärkeää, että kun se jauhelihan paistaa, kuinka paljon sitä maustetaan. Ja sit se tulee täydellinen kokonaisuus. Kyllä. Mut sä oot just tämmönen myyrä, joka menee kauppaan. Joo, tässä tämmönen valmis dolmiokastike toiseen käteen. Ja toiseen käteen sitten valmis lasagne. Ja sit mä vaan pistän ne uuniin ja mä oon hyvä kokki, kattokaa mua. Note tippuu jälleen Jessille. Tää on tietysti vähän sellainen ongelma tuossa tuon pumpin kanssa, että tota... No. Tainilla vähän niinku purstataan kaverin paketti. Ei tiedä mitään saman aikaan. Jaa! Selvempi homma! Yritys hyvä 10, pikkaisen on Topson nyt myöhässä tuossa Dumiinsa kanssamme! Oh, melkein saa Dumiin. Menin kyllä vähän sivuraa itselleen täkästä, mutta keskittäisiin peliä ennen. Ai vähän tällä, sivuraa. Tällä hetkellä tosiaan tilanne se, että niinku oikeanlaikin se on momentumi tässä, että niinku Emperi varmasti tossa... Oi, ihan sai hyvin interruptattua Dumiin, mutta ei saanut tota... Siinä olisi oltu saanut vähän isompi range tuohon pisteleen, että se on saatu sitten... VVkin tapettua. Jaha, nyt on... Se ei oo totta oikeesti. No, siellä kumminkin pistöön mennä. Voi olla aika pitkään kyllä tähän tahtoon. Tahtoon tappanalle ja lähtöönistä kultaa. Olvarin universumin hermetti. Niin, no, kyllä se juusto... No en mä tiedä, tehdäänkö juustolle kastike, mutta kyllähän juustoa pistetään lasagneen sen. Totta kai, mutta en sitä pitää. Mä itse asiassa Se ei. Mä en todella tosta... Oho, hetkinen. Anella manat muuten aika vähissä. No niin, ja niitä manaa saadaan sitten. No niin, Topias sut on myynyt. Tää anan perässä, mutta ollaan nyt on Jessillä blink. 60 tällä hetkellä peli tuota... Okei, nyt aika lailla pitää tuota aluetta. Niin, tässä on, mikä voi mainita, että oikein pelaa. Niin pitää niin, tätä kolmiota, tai niin, tätä Dire-mettää hallussa täällä koko ajan. Ei halua antaa niin, hengitystilaa periaatteessa Terrorbladeille mennä tuonne. Se on ihan hyvä. Hyvä taktiikka kyllä, ja sitten TP ei uskalla oikein mennä tänne alas, kun siellä ensinnäkin on torni vielä, täällä ei ole mitään visioa. Final Tribella, niin oikein vähän niin, käytännössä vähän niinku ahistaa tuota TV:tä tonne ja tuottaa... Mielenkiintoinen peli kyllä tässä niinku, jos tää nyt leittiin menee, niin kyllähän Emperi on top counterilla Terrorbladeilla, varsinkin siellä se Empower Oja Vengaura tekee niinku aika hurjat määrät damakee. Katsotaan minkälaiseen puuliin nyt menee, että tuleeko sieltä Battlefuri vai meneekö Face Milestorm, tai no Face Rumpu Milestorm, täällä näköjään on jo. Ja linkkini seuraavaksi blokkaa VV Ulti, blokkaa Doomin, loistava valinta tähän peliin. Erinomainen valinta. Kyllä. Joo.
Niin, ruokakeskustelua ollaan tässä taas jälleen kerran käyty, ja siinä on itse hyvä pointti se, että jos haluaa ihan vedässä niinku hankkoreen, niin kyllä ja valmistaa itse, ja tomaatit valmistaa tai kasvattaa. Meillä kasvataan, me kyllä kasvataan kulttuomia. Joo, en niinku epäile tätä hetkeäkään, mutta se on ihan hyvä, maito on ihan lehmistä jenne. Niin, joo. Antaa sen nyt mennä. Tämä on jälleen kerran vähän eskaloitu, mutta onneksi sosasola on hyvää. Hyvää kuitenkin raikasta ja ravitsevaa. Ja siellä tää on iso tappu. Chessi alkaa muuten olla aika käynnissä. Tuo Chessi nyt on niinku... Chessihän pelas Honia aikaisemmin, oli todella niinku pro pelaa myös sielläkin. Ne on Chessiä, oliko se Peeplessä, niin me on siis ihan niinku sikkure heroja, että Chessi enti nyt kyllä pelottaa, jos se tulee vastaan, että niin pelaa sitten todella hyvää ja veikkaan, että jos tämä peli voitetaan, niin kyllä tää nyt Chessien Tiny aika kovasti menee. No joo, ja TP:llä ostetaan tavallaan ehkä tässä vielä sitä aikaa. Joo, ehdottomasti. Mitä hauska tarina. No voin mä kertoa tässä lähetyksessä Chessistä puheen. Ai mikä ulti. Ai mikä ulti, ja nyt on muuten Sofias poika myytyy, lähellä on. Ai. Tossi osuu paikalla ja sen jälkeen swappi pelauksia, mutta minkäs teet? Lina selviytyy tästä, mutta nyt täytyy sanoa, että tämä vaihe pelistä on kyllä ehdottomasti TNT-fansia kaikin puolesta. Mä tuntuu siltä, että Final Rabbit tekee juttuja OK, vähän hausnilkoissa kiinni koko ajan. No joo, OK todellakin jää vähän hausnilkoissa kiinni ja tuottaa... Siellä on kumminkin on se niinku Emperia nyt tuo... Niinku Emperia alkaa nyt tässä mid-gameissa Joo. Miten saa kaveri tapettua? Vaatii kyllä aika. Paljo kyllä! Ja anahan sen pojan ottaa. Repii tukasta kuin aikuisviiden elokuvassa. Ja se on siinä. 7-11. Johto on TFT:llä edelleenkin tässä ottelussa. Mutta niin kuin sanottu, niin kyllä mulla löytyy luottoa tuohon arvoon. Joo, aina on niinku, on kyllä maan parhaimpia empereitä teissäkin, se nähtiin tuolla. Okei, nyt puskee ja haluu pressura tuota Final Tribe, ottaa nää T2 tornit ja... Rossan nyt ei oo mikään paras oikealla, että siellä tuo Venge löytyy, mut silleen, että... No, ei oo silleen niinku maan paras. Ei oo semmonen klassinen. Final Tribe, totta kai, ihan hetkonen... Kuka se täällä siellä? On kyllä sun verra. En tiedä riittää, hetkonen. En tiedä, kyllä Anakin kannattaa ehkä pitää. No, sai metan paitattu. Ylipelattu. kävi tökkimässä ja pakotti Sunteria ton meta ja matchit backiin. Ihan oikein kalli, että tuolla vaarista nähtiin, että Doomi tulee, niin lähdetään vaan backiin. Tilanne rauhoittuu. Oliko muuten Ember Analta se herro, millä voitettiin TI? Eilen ihan väärin muistele viimeisessä pelissä taas pelata. Joo, siinä dokkis. Aha, siellä se ollaan myyty Rossille. No Lina lyö totta kai kovaa, niin ehkä tää ja Anna teki hyvin tilaa, että oli aika hyvä liikkeellä oikealla, että kyllä. Anna on ihan kova kautta alalinnalla ja Lilöille oikeesti kattoo tänne Rossin. Niin saatiin Rossin niin hyvin. Nyt vähän lyötiin kyllä TFT:tä ehkä tilanne, älli källä. Tuolla ylhäällä näkyy nuo keltaiset tommoset baarit. Hiirellä täällä Aumen näin. Vieressä siellä. Täällä niin 1-0 tällä hetkellä OG:lle pestä. Onko tosiaan kyseessä ja voittaja lähtee Pariisiin. Ei suorita kuitenkaan vaan sitten. Milloin sinä muuta pelataan nää? Ei niihin pitkään aikaan enää mitään ole. Kuukautta. Joo. About joo. Toivottavasti mekin päässä. Ai että hermeen. Se olisi kivaa kyllä. Mikki hiiri pukuu päällä sulla. Käsiteskillä mulla voi olla apua. Luvataanko tollasia asioita? Voitais kyllä melkein luvata, jos tota niin jonkun tahon kautta päästään paikan päälle tekemään, niin mä oon Mikki Hiiri, se on Takuankka. Siis Lassehan lupas jo, että jos tuota, eli Matumemän, että jos tuota, päästään sinne, niin hän tulee analyysiteskeen Mikki Hiiri maski päässä dataa vaan haastattelua. Tehän meillä on 2 Mikki Hiirtä, että silloin minä jään kyllä sivuun, sinä hoidat. Sä voit olla se Hessu. Tehän sulle. No joo, se sopis kyllä mulle, joo, kyllä. Mut joo, okei, päättää mennä tällä high groundia, että haluu nyt alkaa pressuria. Tietää, että siellä ei välttämättä niitä blinkkejä ja muuta kaikkea ole. Black hole on. No joo, black hole on, mutta ei siellä blinkkiä tai olla ja PKP. Että se on niinku, että tuolla on kumminkin kanseli jankan, että siellä löytyy... No syökkä, toissa PKP, niin menee kyllä
menee kyllä sen läpi ja ei oo, no flinkki tiniltä löytyy, mutta en tiedä, ei sitä riittää oikein ja okei, ottaa hitaasti, mutta varmasti ja siellä vaan oikein, Emperi koko ajan heittää tuota fistiä, että kanselaa flinkkejä ja tekee damagea, pokee niin eskaloitu kyllä aika nopeesti, Manta valmiina nyt sitten Terrorbladeillä, mikä RP, Semi pelaus! Takaa tulee kuitenkin Wyvern loistava swappi. On tämä hermeettistä peliä molemmilta joukkueilta. Siltikin näyttää siltä, että okei, tästä pidemmän korren vie. Ja Topias pääsee, ei tarvitse päästä karkuun. Kyllä, Eram saa Topiaksi tästä pötkölleen, mutta ei mahda mitään. Ja sen jälkeen No Tail, Vampi hakkaa, ei pysty mihinkään kaveri. Ottaa buybackin, mutta itse asiassa siellä ei muuten buybackia Terrorbladeilla ole tässä vaiheessa. Osti juuri sen Manta Style ja sen jälkeen homma alkaa olemaan kyllä paketissa ja viimeisen puoleen minuuttiin tää eskaloitu kyllä aivan täydellisesti. Suddenly raksit on mennyt. Joo, tää oli kyllä aika nopea eskaloituminen ja johtaa... No, aika sopii. Tää olikin peitti. Noniin, se on vaan peitti. Aika lähellä on, että sieltä Ana tipahtaa, mutta no, käydäänkö syöttämässä tuo? Oikeesti joo, käydään vaan. Saadaan täydet helppimallat sitä kautta. Joo, tää kelpaa. Yksi T2 on kuitenkin vielä tuolla ulkona jäljellä, mutta täytyy sanoa kyllä, että okei puolelta ensimmäinen peli täydellinen stomppi Alliaseen vastaan. Silläkin muuten ensimmäinen peli oli, jos se nyt stomppi, niin aika selkeä diili, niin kyllä okei peli on parantunut tässä, mitä karsintoja pidemmäksi ollaan mennyt. No on joo, että kyllä, niinku uskoa jatkoa, kyllä tuo tuntuu, että Ana on niinku pääkoilla. Kyllä. Se on aika niinku sairasta miettiä sitä tietoa, kuinka paljon yksi pelaa niinku tekee joukkueelle. Kumminkin pelasi tuossa ILTV kanssa ja oliko muuta? Tässä olla niin paikattiin ja ILTV heidän kanssa pelassa. Ei se niinku vaan toiminut, mutta nyt Ana no, tuli ihan erilaista peliä. No, totta kai ja siis, no täytyy muistaa kuitenkin pelaajankin henkilökohtainenkin taitotaso, erotuolit ja kaikki niin. Ana on Ana, sanotaanko vaikka näin. Guardian Greens valmiina. Myöskin Magnuksella. Näin se vaan on. Network to the Graph. Se on swingannut aika vahvasti oikein puolelle. Nyt on pojat kyllä lähellä sitten siittämään major paikkaa. Se T2 varmaan kannattaa sitä alhaalta käydä hakemassa. Sillä kuitenkin Terrorblade tällä hetkellä puskee enikon avustuksella ala tornia samaan aikaan. Siellä pojat on haikkarilla. Ja tätä nyt tuskin TFT ilmaiseksi antaa. Ilma saapuu pilaan. Jai, polat kaulaan. Ja homma jatkuu. Avalanche hidastaa tätä touhua, mutta Ana jatkaa vaan hommi. Linkkini on popattu ja nyt sitten varotaan se. Oliko Doomi tulossa jopa? Oliko Doomi tulossa siinä? Tämä saadaan kuitenkin haistaa hyviä väistää. Siinä jälleen kerran maailmanluokan Ember pelaa. Siinä ei järsi Doomi. Linkkini on jälleen kerran apio, joten voidaan mennä. Voidaan mennä huoletta sinne haikkarille näköjään hakkaamaan. Aikissa on mennyt, mutta me nyt okei tietää sen, että nyt ollaan aika lailla vahvoilla. Ja kaverin on melkoisen vaikea tätä tempota enää. Odottavan aikaa pitkin, joka ratkaisu sieltä tulee. Doomi on kiinni ja Doomi on myöskin itse asiassa käytetty. Kenestä se Doomi on meikäläinen missään tuon tilanteen aina totaalisesti. Samaten kaveri ottaa buybackin, mutta niin sanottu iso ulti siellä on käytetty saman aikaan. Siellä on Black Hole kuitenkin vielä jäljellä. Ja katsellaanpa sitten, Jeraksi taitaa olla myyty. Ja onkin! Kyllä sieltä se tappo tulee, se kirjataan Hanskerille. Ja katsellaanpa sitten, pojat jatkavat siellä nenä hommia. Ja Ana on kyllä, on liukas kaveri, joko nyt tippuu. Nyt on muuten lähellä, Teemeri lähtee pötkölleen. Vai lähtekö sittenkään loistava RP? Kyllä lähtee Doomi! On se vaan mikä Black Hole! Mikä Black Hole tulee ja tämä on juuri sellainen virhe kyllä, että siinä vaiheessa kun homma alkaa olemaan tapetoitu, niin silloin tällaisia virheitä nimenomaan tulee kovillekin pelimiehille. Aivan totaali varsi enikvalta tuo Black Hole, minkä voi tehdä? Kaverit pötkölleen yksin kerrallaan ja okei kyllä todennäköisesti varsin tämän ottelusarjan voittoon ja etenee myöskin Pariisin majoreille. Ja siihen ei todennäköisesti TFTllä ole tässä enää juurikaan mitään sanomista, hiilataan vähän nouteiden avustuksella kaverille takaisin ja sitten tuodaan vähän salvea mukaan peliin, saadaan täydet HPT ja nouteille tipit perään. Siinä on support pelaamista parhaimmillaan. Doomi Taini, molemmat pötkönä tällä hetkellä, ei taida muuten metaakaan olla siellä nyt sitten käytössä, joten kyllä aika mahdoton defi. Tämä käytössä on mahdoton defi. Joo, on kyllä mahdoton defi tuolla ja... Mitä tähän voi sanoa?
Okei, vaan stylas tän niinku sarjassa. 2-0. Oli aika niinku... No ei vielä, T2 alhaalla edelleen tässä, no, Niko ja Sarkku. Kyllä tässä nyt niinku sanotaanko, että taitotasoerot joukkueiden välillä on sen verran iso niinku selkeästi näin, jos pelejä katsoo, että... Itseasiassa Groupstakessa oli hauska, kun oli Secretista OG, niin Secret ihan suorastaan paska OG, ihan teollisesti OG, ihan tosiaan. Ei mitään niinku sanomista. Et siinä taisi olla peli 17-0 meni Secretille. Mut et silleen niinku, se on hauska nähdä kuinka iso ero näillä joukkueilla on niinku oikeesti, että niinku, vaikka kaikki pelaa samassa turnauksessa, niin siellä kuitenkin on se, että niinku, verrattuna vaikka OG Secrettiin, niin siinä on aika iso väli vielä, ja OG Liquid, no siinä ei no, kyllä siinäkin on aika iso väli, jos Liquid nyt saa ongelmansa fiksattua, että siellä jonkun verran alisuudet on nyt, mutta kumminkin Liquid nyt kumminkin pääsi majoreille, ja uskon kyllä, että he tosta vahvistuvat takaisin aika vanhaan kulta-aikaansa, että me sitten ollaan niinku oikeesti sillä tasolla, että Liquid ja Secret sanoisin, ja varmaan nyt PSG LGD, siinä on niinku varmaan tällä hetkellä parhaat tota joukkoja. Vitsi Gaming totta kai voitti majorit, että, niin, että on sitten paras kiinnollinen joukkue tällä hetkellä, mutta jos miettii niinku kaikkien aikojen suorittamista, niin tässä alkaa jännittää, hei kuule, tiedätkö, syksyn puolesta. Tosiaan jaetaan paikkoja myöskin tuonne Internationaliin, mikä tietysti on se toinen etappi näissä karsinnoissa ja näissä major-turnauksissa, kun jaetaan pisteitä. Me ilmeisesti tosiaan Liquidillähän, onko siellä nyt se viimeinen slotti tällä hetkellä heillä käytössä, sillä on mutta radiansa valmiina analla, eli asia harvinaisen selvä. Mutta niin, lähellä on myöskin se paikka sitten sinne TI:hin, mikä nyt tulee menestys majorin. Joo, juurikin näin tuota, ja 18-14 tällä hetkellä OG:lle. Joo, 10-tonnin johto. Vitonin johto ja oikeastaan ainoa, mikä tässä nyt enää jollakin tavalla pelottaa, on tuo Terror Blade, mutta aika vaikea nähdä, että sieltä nyt nousta. Ja nyt vedetään tavallaan ne porikasta ja rutiköyhää, siellä ollaan paivakit käytetty ja katsellaanpa sitten ne, mihin suuntaan tästä pojat pääsevät. Paivan status kiinnostaa alle kirjoittanut, että niitä ei ole kellään siellä tarjolla. Eli tämä paitti todennäköisesti ratkaisee paljon. Pojat vetävät käsijarrusta ja lähtevät aikkarin kautta defaamaan. Tai niin odottelee saalista. Siellä löytyy se blinkki edelleenkin. Sitten löydään rumpus päälle ja sitten mennään, pojat, eikä meinata. Jälleen kerran Anna väistää hyvin ja mikä tulee? Täytyy sanoa kyllä tuo Jessen pelaaminen. Siellä annetaan kaverille sen verran laissa ja kyllä tarvitaan kirjoittaa tappu, se on ensimmäinen avaava tappu tuohon fightiin, sen jälkeen mennään tutun kaverin perään, loistava Sunderi, se osuu Hanskeniin ja kyllä tämä homma on siinä, Ana ei pitele tällä hetkellä mitään, Topson jää jälleen kerran aika alaisesti ja Sepi siellä ryntäilee pitkin kaverin peissiä, tämä homma on tässä, okei, menee jatkoon, GG tauluun, meillä on kuule, Lotta, meillä on seuraavissa majoreissa 2 joukkuetta, missä pelaa suomalaiset pelaajia. Siellä annetaan Analle vielä tuo rampeke tuosta meidän kaupan päälle. Ja OG:lta aika vakuuttavat pelit nimittäin. No, alle 50 minuuttia kestää tämä sarja kokonaisuudessa? Joo, mitä tuohon nyt voi sanoa, että niinku... Okei. Okay, dominoi nopeeta, että oli aika kylmää kyytiä suoraan sanottuna. Ei tuossa paljon sanomista ollut, että loistavaa pelaamista OG:lta. Ja kyllähän tämä joukkue on aivan erilainen nyt niinku Anan kanssa. Että niinku